Mä katsoin tuossa vaalitentti. Ukraina tarvitsee aseellista apua, Hornettia. Nyt koko ajan, mä en kuullut kertaakaan semmoista, että pitäisi sota saada loppumaan jollain tavalla. Vaan mä kuulin koko ajan pelkästään, että Ukraina tarvii raskaampaa aseistusta. Eli eikö se ole edes pyrkimys rauhaa saada? Ei se helppoa, mutta vittu mä en kuullut kertaakaan, että sota pitäisi saada keinolla millä hyvänsä loppumaan. No en mä tiedä, loppuuko se sitten aseilla. Mutta ainakaan sitä ei niinku jotenkin, en tiedä.